Se on taas ihan niinku, paras. Se tulee Tsekistä. Se on taas niinku lätkän lisäksi yksi asia, joka yhdistää Suomea ja Tsekistä. Mennään ottaa Vyyrän kanssa kuva. Joo, kaikki pois, paitsi Jodel. Mä olisin vaan jäädä jumiin johonkin tämmöseen pikkukylään. Sitten ollaan silleen miten. Tää on hauskaa. Ei Joonas tuolla vuori, kato vasemmalla. On kyllä siis. Mikä? Miksi me ollaan täällä?
nights in white satin, never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send. Beauty I'd always missed with these eyes before. Just what the truth is, I can't say anymore, 'cause I love you. Thank you.
siellä vähän niin sotkuna. Se on se niin kuin jännä, että jos omistaisi sellaisen ydinkärjen. No mitä me nyt tehdään? Se ei ole joku dyypätä roskissa. No sitä hienoa, että ei ole myös hyvä. Tää on ihan surkea idea. Niin joo. Mäkin haluan kokeilla. Kierroin sit näkee tuolta noin tosi värejä. Thank you.
denk dat we gewoon... Het is de beste. Tänne. Ei, mutta tänne tuolta. Me käveltiin väärään suuntaan. Ei ne kyllä toivu edes yhtään. Eiköhän se kestä. Border station, passport control.
Oi, oi, oi. Oi. We have red lights. Viraali, virus, kaula.
ei riipust, plussaa, ei miinust, ne ottaa ku viimust. Ja vellen pälvedy.